Vallitseva fitnessbuumi on kasvattanut sykemittarien ja aktiivisuusrannekkeiden suosiota. Uudet sporttikellot lähestyvät ominaisuuksiltaan älykelloja, sillä ne kommunikoivat tiiviisti kännykän kanssa. Älykellot taas ovat omaksuneet sporttikellojen ominaisuuksia, kuten sykemittauksen. Miten tämmöinen sykemittari tai rannetietokone eroaa muista sykettä mittaavista laitteista, kuten älykelloista? Perusidea on se, että sykemittarit on suunniteltu urheiluun, treenaamiseen ja urheiluun. Ja ne ominaisuudet, jotka siellä on sisällä esimerkiksi sykkeen mittaukseen tai sykevariaatioon liittyen, pitkällisten tutkimusten tuloksia. Eli ne on tehty nimenomaan auttamaan kohti parempaa kuntoa tai parempaa suorituskykyä. Eli laite ei mittaa pelkästään sykettä, vaan se myöskin analysoi sykettä? Nimenomaan, että sykemittarin avulla ja nykyisten vaikka mobiilisovellusten ja verkkopalveluiden avulla saadaan se harjoittelun kokonaisuus kuntoon kerralla, että suunnittelusta, treenaamiseen ja sen analysointiin. Espoolaiselle Tomi Mahlamäelle sykemittari on lähes päivittäinen treenikumppani. Triathlonia kilpailumielessä harrastava Mahlamäki otti Teknavin pyynnöstä testiin 3 uutta sporttikellomallia. Suunto Ampit 3, Polar V800 ja Garmin Fenix 2 kisaavat tällä hetkellä markkinoiden monipuolisimman sykemittarin tai harjoitustietokoneen tittelistä. Morjes Pauli. Morjes Tomi. Sulla on näköjään aamutreeni käynnissä. Kyllä. Mikäs kello sulla on nyt tällä kertaa käytössä? No itse asiassa mulla tää Suunnon Ampit 3 ja kävinkin tuossa testaamassa sitä tallentavaa sykevyöominaisuutta märkäpuvulla, että tuntuu toimivaa ja nyt käydään katsoa, miten laitteen käy pyöräilyssä. Tehänkö hei niin, että mä teen kanssa tässä pienen lenkin, niin nähdään treenin jälkeen? Ilman muuta. Mä oon noin tunnin. Yes. Moi. Moro. Kaikissa testin kelloissa on GPS-vastaanotin, jonka avulla kello piirtää kuljetun matkan kartalle. Esimerkiksi pyörälenkin reitin voi suunnitella etukäteen. Kaikki kellot mittaavat myös harjoitusmaaston korkeuserot. Korkeusbarometrista on hyötyä esimerkiksi laskettelijalle ja kiipeilijälle. Aktiivipyöräilijä saa kellon näytölle tietoja esimerkiksi polkimien kierrosnopeudesta. Suurimmat erot kellojen välillä ovat soveltuvuudessa uintiharjoitteluun. Suunnon Ampit 3 tallentaa uintiaikaisen sykkeen luotettavimmin uudenlaisen sykevyön ansiosta. Myös Polar V800 mittaa sykkeen uinnin aikana, kun GPS-paikannuksen kytkee pois päältä. Garminin syketoiminto ei sen sijaan toimi lainkaan vedessä. Minkälaisia eroja sä oot huomannut tuossa käytössä uinnin aikana? No kuule, siinä on kyllä eroja nimenomaan tämän sykkeen tallennuksen aikana, että suunto tallentavan sykevyön kanssa tuntuu hyvältä ratkaisulta. Polarin sykkeenkin on saanut kyllä toimimaan. Ja se on kyllä uintiharjoittelulle ja triathlonharjoittelulle, niin se on kullanarvoinen lisä, että saa sen kokonaisrasituksen talteen. Juoksijalle sporttikellon oleellisin hyöty liittyy sykkeen tarkasteluun. Sykkeen tunnistuksen avulla voidaan määrittää harjoituksen oikea teho. Kellon tallentamien tietojen avulla käyttäjä voi seurata kuntonsa kehittymistä. Harjoituksen jälkeen kellot kertovat, millaisen palautumisajan treeni vaatii. Tavoitteellisen kuntoilijan kannalta on tärkeää saada treenitiedot talteen, jotta niitä voi tarkastella myöhemmin. Kaikilla testaamillamme laitteilla tämä onnistuu suoraan treenin jälkeen mobiilisovelluksella. Testissä olleet sykemittarit keskustelevat älypuhelimen kanssa uudella Bluetooth Smart-tekniikalla. Sen avulla käyttäjä saa kellon näytölle tiedot saapuneista puheluista ja viesteistä. Bluetooth-yhteyden avulla harjoitustiedot voidaan näyttää reaaliaikaisesti älypuhelimen näytöllä. Suunto tarjoaa testin monipuolisimman mobiilisovelluksen Moves Countin. Sen avulla kellon asetuksia ja lajiprofiileita voi muokata suoraan sovelluksesta, eikä kelloa tarvitse liittää tietokoneeseen. Mihin sä itse tykästyit eniten näistä nyt testissä olleista kelloista? No kuule, kyllä tämä suunto sinänsä mut vakuutti, että kuitenkin pikkasen tavoitteellisempi liikkuja ja kun se uinti on osana sitä harjoittelua, niin ne ominaisuudet toimi, mitä suunto Ampit 3 lupasi. Löytyykö sitten ihan Tavikselle semmoinen sopiva malli? Joo, ilman muuta. Että kyllä mä tykästyin tuohon Polarin kelloon siinä, että se on hyvin käytettävä, mukava muotoilu. Sen käyttölogiikka on hirveän helppo oppia. Ei mitään, hei. Lähdetäänkö juoksemaan? Joo, mennään lenkille. No. Lue lisää sykemittareista Teknavin ilmaisesta tablet- ja verkkolehdestä.